Täällä meillä on Bobby Brown, Goldietta ja Toby. He on tämmönen pentue, joka asuu tosiaan fosterissa tällä hetkellä, eli saavat nauttia tämmöstä kotikoiran elämää. He ovat nyt täällä OV:n tiloissa vierailulla. Tässä saimme tavata heidät. Aivan käsittämättömän ihania koiria kaikki. Todella reippaita ja tämmösiä. Eivät yhtään arastele tätä klinikkatilaa. Ja kun uusia ihmisiä tulee sisään, niin ovat todella avoimia niille. Ja kuten huomaatte, niin enemmän jääkaapista kiinnostuneita. Ovat jo tälleen selkeästi vähän oppineet kotikoiran kerjäämistavoille. Ja kiipeämään pöydille. Aika hienosti sujuu rokottaminen. Joo, rokottaminen sujui selvästi tosi hienosti. Otetaan nyt sekin videolle. Niin. Tiedän tosiaan. Niin. Täällä tosiaan rokotellaan, sujuu hienosti, ei ongelmaa. Body.